Mä oon Minna Turunen Alavudelta ja mulla on 6-vuotias labradorin noutaja tällä hetkellä. Vesiperon Saana, lempinimeltään Lumo. Ja Vapepassa on, en ihan tarkkaan muista kuinka kauan on toiminut, mutta noin vuonna 2002 tai 2003 on aloittanut, tai 4, että 18-20 vuotta on täynnä. No mä olin ensiksi palveluskoirapuolella ja mä en oikein tiennyt mitään tästä pelastuskoirapuolesta. Toki tiesin, että sellaista on olemassa, mutta en tiennyt, että missä sitä olisi. Ja sitten joku sieltä pelastuskoirapuolelta kysyi ja vinkkasi Lapualta, että olisinko kiinnostunut ja lähtisinkö mukaan. Ja se kyllä sytytti heti, että olin jotenkin ihmetellyt siellä palveluskoirapuolella, että no tätäkö tämä harrastus nyt on, että se on pelkkää kilpailemista. Niin tässä on niinku se muu toiminta myös, että saa niinku oikeasti olla tekemässä sitten sitä, mihinkä koiraa opettaa. Rennoin mielin pitää reenata koiran kanssa. Ei saa olla kauhean ryppyotsanen. Toki pitää tehdä sitä työtä joskus, vaikka ei aina niin huvittaiskaan lähteä, niin sitten se vaan tulee se semmoinen, itselle se semmoinen työmotivaatio, että välillä se on työtä ja välillä se on enemmän hauskuutta. Pennusta pitää aina aloitetaan jotain pientä hajutyöskentelyä ja sitten pidetään ensisijaisesti se koiran motivaatio korkeana ja sitten sen jälkeen siihen yritetään aina opettaa sitten niitä taitoja. Mutta jäljestys ja hajutyöskentelyhän on koiralle luontaista toimintaa, että ainut se vaan, että se motivoituu siihen ihmisen hajuun, niin se pitää opettaa. No mun mielestä kaikkein parasta on se, kun näkee, että se koira kehittyy ja se oppii. Ja toisaalta sitten tietenkin niistä huonoistakin kohdista ylipääseminen, että jokaisen koiran kanssa on ollut välillä se tunne, että tässä on niin kuin, että tämä ei onnistu. Ja niin sitten se, että sä huomaat 2 vuoden päästä, että kyllähän se onnistuu ja se työskentely on niin kuin tuottanut tulosta. Ja toki sitten hyvä ryhmä, sellainen mukava ryhmä, missä on helppo olla ja tehdä ja saa tehdä omia asioitaan. Ja kaikki on niin kuin valmiita auttamaan mua ja mä oon valmis auttamaan muita. Koiran pitää olla terve ja sitten jos maastotyöskentelyä ajattelee, niin pitää se olla sellainen, että se pystyy liikkumaan metsässä, ylittämään ojia ja kiipeämään vähän rinnettä ylös. Ja sitten myös ihan hirveän riistaviettinen koira ei saisi olla, että se kyllä vie niin kuin sit siitä ihmisen hajusta voiton. Ja myös semmoinen koira, joka haluaa tehdä sitten töitä, mutta toki mehän luodaan se motivaatio koiralle sitten opettamalla siihen hajuun ja motivoimalla. Niin oikeastaan aika lailla kaikenlaiset koirat kyllä voi tulla olla etsijäkoiria. Pelastuskoirilla on pelastuskoirien tasokoe, joka on vaativa ja se on niin kuin ainut koe, että se on tosi vaativa niin kuin lähteä, että kun sä lähdet opettamaan koiraa pennusta ja sit sulla on vaan se yksi valtavan iso koe siellä edessä. Siellä ei ole väliportaita, mitä joskus on aina ollut puhetta, että pitäisikö olla väliportaita ja joskus on ollutkin väliportaita siinä välissä, että sitten ensiksi vähän pienempi koe ja sitten vasta se isompi koe. Ja sitten sen tasokokeen jälkeen on vielä viranomaistarkastus, jossa tulee tarkastaja ihan paikan päälle ja siellä on semmoinen 25 hehtaarin alue noin, johona on ihminen piilossa tai voi olla toinenkin ihminen piilossa tai se voi olla tyhjäkin. Ja siihen on aikaa varattu 2-3 tuntia siihen etsintään ja siellä on omat kriteerit sitten, että millä perusteella sitten koiran pitää siellä toimia ja löytää se kadonnut henkilö. Niin se on sitten semmoinen tosi vielä sitten siitä tasokokeesta vielä semmoinen iso hyppy vielä. Sen jälkeen kun on tämä pelastuskoirien viranomaistarkastus hyväksytysti suoritettu ja sitten sitä pidettiin tosiaan niiden tasokokeiden kautta voimassa sitä viranomaistarkastusta,
niin sä oot siinä hälytysryhmässä mukana. Mä oon muun muassa Etelä-Pohjanmaan pelastuskoirien hälytysryhmässä mukana. Poliisi, kun tulee etsintä, niin poliisi sitten pohtii sitä, että minkälaisia ryhmiä se sinne pyytää sinne etsintään. Ja poliisi pyytää sitten Vapepan kautta pelastuskoiria ja sitten meille tulee hälytys sinne etsintään ja siihen vastataan joko kyllä tai ei. Ja sitten kun mennään sinne etsintäpaikalle koiran kanssa ja otetaan niitä tehtäviä tietenkin vastaan, mitä sieltä annetaan. Että, ja toki pitää osata sanoa, jos tehtävä tuntuu sellaiselta, että se ei, niin kuin, siihen ei ole taitoja eikä kyvykkyyttä, niin pitää osata sanoa myös ei. Mutta yleensä ne tehtävät on sellaisia, että saadaan joku maastoalue, mikä pitää käydä tarkastamassa, että onko siellä ketään.